Tarvetoimintilojen muutokselle syntyi siitä, että luovuttiin sähköverkkoliiketoiminnassa viime vuonna. Uusilta tiloilta haettiin tietenkin toimivaa kokonaisuutta siten, että meillä on paljon liikkuvia työntekijöitä, jotka tarvitsevat tilapäistä istumispaikkaa. Toisaalta kun väkimäärä pieneni, niin haettiin toimivaa kokonaisuutta siten, että työyhteisöllisyys lähtee paranemaan koronan jälkeisessä ajassa. Toimitiloja muutettiin meidän tarpeiden näköiseksi. Meillä on uusi brändi ja uusi tavallaan identiteetti, jota haluttiin korostaa myös niissä toimitiloissa, missä toimitaan. Ja toimitilat saatiin räätälöityä juuri meidän näköiseksi. Että täällä ilmentyy meidän brändin värit ja viestit pitkin toimitilaa. Ja tässä räätälöinnissä Novapolis auttoi meitä merkittävästi. Novapolikselle sijoittuminen on helpottunut Voimatelin verkostoitumista kumppaneiden kanssa. On helpompi kohdata päivittäin täällä kampuksella olevia asiakasyrityksiä sekä lähelle sijoittuneita myöskin. Cowork on keskeinen osa meidän arkea. Käytetään tiloja muun muassa nopeisiin kokoustamisiin. Jos halutaan tehdä pientä irtiottoa tästä toimistoympäristöstä, niin hyödynnetään tiloja siihen, että saadaan vaihtelua työpäivään. Novapolis-yhteisössä on myöskin voimaa. Sieltä saadaan erilaisia tietoiskuja erilaisten keynote speakingien kautta. Lisäksi muun muassa yhteistyöyritykset, kuten kuntosaliyritykset ynnä muut, tuo mahdollisuuksia yhdistää työpäiväkokemusta erilaisiin vapaa-ajan aktiviteetteihin. Toimitilaprojektin aikana vielä jäi erityisesti oman tiimin innostuneisuus siitä, että päästiin suunnittelemaan uutta toimipistettä. Ja toisaalta sitten erittäin vahva ammattimaisuus sekä sisustussuunnittelijoiden että sitten sen muutosprojektin toteuttajien osalta. Uudet toimitilat on vastannut hyvin arjessa nyt meidän tarvetta, että on erittäin mukava nähdä, että ihmiset on löytänyt toimistolle, työviihtyvyys on sitä kautta selkeästi parantunut ja tilat palvelee meitä hyvin. Täällä on tosi hyvä olla.